Me ollaan aktiivisesti haettu ratkaisua puujätteen kierrätykselle, joka on Suomesta puuttunut. Käytöstä poistuneita puupakkauksia pystytään hyödyntämään lastulevyn raaka-aineena. Tämä uusi ratkaisu voidaan katsoa läpimurroksi Suomessa. Puupakkausmateriaalia murskataan ja puhdistetaan ja sekoitetaan sahanpurun ja muun puuhakkeen kanssa ja käytetään lastulevyn valmistuksessa ihan normaalisti. Aikaisemmin puujäte on päätynyt polttoon ja energiahyödyntämiseen. Uudella ratkaisulla saadaan pidennettyä puun arvoa ja vähennettyä riippuvuuksia neitseellisten raaka-aineiden käytöllä. Lastulevy on edelleen yhtä laadukasta puhdasta kuin meidän neitsellinen lastulevy. Kuluttajalle se antaa mahdollisuuden tehdä valinnan tuotteesta, joka sisältää myös kierrätysraaka-ainetta. Me parannamme merkittävästi meidän omassa toiminnassa syntyvän jätteen kierrätysastetta. On ollut valtavan hienoa, että Koskisen on lähtenyt yhdessä meidän kanssa kehittämään ketterästi uutta kiertotalouden mukaista ratkaisua.